Joen modernismi, mikä se on? Maile Gurliksen, joka tuota, meskä Mikke, että minä tunsimme verraten hyvin. Mikke oli perheessä, minä en ollut perheessä, mutta minä olen ollut juomassa Villa Maireassa, niin hänhän perusti nykytaiteen yhdistyksen, jossa minäkin olin mukana aikoinaan. Siis tarkoitushan oli tämä, joka johti sitten tähän Kiasmaan. No nykytaidehän on aina nykytaidetta tällä hetkellä. Se ei ole sama kuin modernismi. Ja jos modernismi käsitteestä ruvetaan puhumaan, niin luultavasti jotkut kuvittelee vähän samaa kuin ajatus, on nyt börjar tala svenska, nämligen den finlandssvenska litterära modernismen. Den uppstod ju med Edith Södergran och senare Björling och andra. Det var 20-tal. No, det är ju inte modernt mera, det vill säga det är förflutet. Om man talar om den bildmodernismen så uppstod det ju naturligtvis tidigare. Men det är bara ett exempel på att man kan använda begreppet på många olika sätt. Siis monin, nyt mä palaan taas suomen kielen, että esimerkiksi puhutaan kirjallisuudesta, niin suomenruotsalainen kirjallisuus oli edellä aikaansa, ainakin edellä Suomen aikaa. Ja jopa ruotsia edellä. Joo, edellä ruotsia, mutta siis suomenkielinen kirjallinen modernismi, jos nyt siitä puhutaan, niin yleensä puhutaan Haavikosta, Lasse Heikkilästä, 50-luvusta. Ja jossain kulttuurihistoriallisessa teoksessa, jota mä luin, siis suomenkielisessä, sanottiin, että modernismi koko Suomen kirjallisuudessa on syntynyt 50-luvulla, ja mä protestoin, että se on syntynyt 30 vuotta aikaisemmin. Tässä nyt on tämmöisiä käsitteellisiä sekaannuksia. Sitten jos mennään maalaustaiteeseen ja yleensä kuvaamataiteeseen, se on that's another story, mutta mä halusin vaan tässä sekoittaa vähän tätä peliä. Modernismin pohjalla siis on vahvat eetokset, ja siihen liittyy jotakin, joka sopii meidän alueelle tässä niin Ruotsin tuntumassa, Suomi, kenties Norja, jossa on vapaat talonpojat eläneet jo Tanskassa ja puhumattakaan tietysti sitten jo Viron tai Baltian puolella. Tämä ei ollut tosiasia, että meidän suhde tähän perinteelliseen niin ruotsalais-pohjoismaiseen sosiaaliseen rakenteeseen, niin miten vahvasti silloin ollut mielestäsi merkitystä sille, että modernismi pääsi täällä vauhtiin 1900-luvun alussa ja sen saatossa? Ehkä silloin kuitenkin on syytä myöskin tässä mainita taas kerran Maire ja Alvar Aalto ja Vartek. Eli toisin sanoen funktionalistisen pyrkimyksen takanahan oli eräänlainen tasa-arvon ajatus. Ja kyllä minusta modernismiin liittyy tämmöinen demokraattinen perinne, josta sä puhut. Sosiaalinen yhdenmukaisuus, mutta siis sehän on tietysti ollut aika pitkälti taustalla, koska se on koettu hyvin elitistiseksi yleensä modernistinen ajatus modernismista. Mutta ei se pelkästään ole sitä, sillä on toinen piirre, toinen vivahde, joka liittyy arkkitehtuuriin ja rakentamiseen nykyajan tietysti voidaan sanoa, että nykyajan tämä tasa-arvo toteutuu IKEAn kautta. Sanotaan näin ikävä kyllä, mutta siinä nyt on omat piirteensä. Mutta minä sanoisin sen kuitenkin, että modernismi taiteena ja ajatuksena on diktatuurin vihollinen. Den här tanken, Sverige kan man tala om vackrare vardagsvara en gång i tiden, ligger väldigt nära det som jag tycker att det är ett ideal, men det finns ju andra som har andra ideal och som vill utstoffera verkligheten. Det är en kamp mellan olika visioner. Att jag tycker om, jag vill inte påstå att den här visionen som jag tror på är elitistisk. Jag tror att den är bara helt enkelt bra, men det där andra, alla har ju inte samma uppfattning. Så att mä luulisin, että me ihmisten makutottumukset ehkä ovat muuttuneet, mutta tietysti on aina suuri enemmistö, joka katsoo sitä toisin silmin luultavasti ja ei koskaan tule omaksumaan tällaista hieman ankaraa muotomaailmaa.
kun Alvaralon nimi on niin hallitseva, enkä mä nyt rupea nimiä mainitsemaan, on muitakin, jotka ovat tehneet hyvin merkittävää työtä. Ei mä nyt käydä sitä keskustelua tänään, mä tuon sisustuksen ja huonekalujen suhteen. Että se johtaa tämmöisen yliarvostukseen, jossa sitten on, sä mainitsit Benaus Yldhelin, mutta onhan muitakin. Mä nyt ymmärrän, miksi ne keksi tämän typerän nimen Aalto-yliopisto muuten. Minusta se on ainoa motiivi, on tietysti puhelinluettelossa, se on aina ekana, koska on kaksi aata, mutta muuten mä en tiedä, mikä siinä vitsi on. Koska ei Aaltoa saa kytkeä kaikkeen, samalla kun ei saa kytkeä Jean Sibeliusta kaikkeen. Miksi täytyy kaikki olla Sibeliusta ja Aaltoa? Täytyy olla jotain muutakin. Minä haluan polemisoida Aaltoa vastaan. Mä totean vain, että jotkut kuolleet tulee niin kuin pyhimyksiksi sitten yhtäkkiä. Minusta se on typerää. Meidän pitäisi niin kuin katsoa kriittisesti kaikkea, mikä tapahtuu ympärillämme. Eikä aina tällä tavalla harrastaa pyhimyksiä. Kyllä Aallossakin oli vikoja, mutta ne ei ole tässä täällä tänään. Se on tuo Finlandia-talo, joka on se on samanlainen kuin Varsovan kulttuuripalatsi. Se on helkkarin kaunis, kun sä oot sisällä. Sä katsot ulos. Onko täällä luonnollisempi suhde kuitenkin sitten niin kuin laajan yleisöön, laajan väestön kanssa tällä modernismilla perinteisesti tällä nimenomaan Pohjolassa, kuin mitä sillä on muualla Euroopassa? Good question. No tosiaan, jospa tietäisin, mutta kyllähän on jotain tällaista askeettista, joka liittyy muuta maailmaan, joka hyvin mahdollisesti voi kytkeytyä tähän ilmastonkin ja moniin asiaan. Minä en ryhdy nyt psykologisoimaan noita asioita, mutta kyllä mä luulisin, että sillä on jotain tekemistä sen ankaruuden kanssa niiden tähtien alla, jossa eletään. Ja kyllä se pätee Suomeen ja Ruotsiin tähän pohjoiseen ilmastoon, jokahan on väreltään toisenlainen, jos me vaan vertaamme johonkin Italiaan tai muuhun. Kyllä tällä on oma vaikutuksensa muotomaailman kehityksessä. Tämä nyt on yhden väitöskirjan otsikko, mutta en minä sitäkään kirjoita. Modernismi on siis, niin kuin, jos haluaa kaiken kattavan selityksen, se on tämä kriittinen suhtautuminen siihen, mitä tämä teet tai aiot tehdä. Minusta se on tärkeintä. Ja se on demokratiaa. Liksom inte godkänner de ifrågasättande diktaturer. Siis toisin sanoen siis tämä kyseenalaistaminen liittyy demokratian kehitykseen. Diktaattorit eivät halua kyseenalaistaa mitään.